Miksi sua pitäisi kutsua Eeroksi ehkä? Niin. Tai rakkalla lapsella monta nimeä, mutta siis tota, en mä tiedä. Eeroksi. Niin. No kyllä mä näen kans sen, että kyllä mä oon Katriina. Kyllä. Että ei mua pidä kutsua millään vaikka, että Lyhäri Katriina. Niin, no nimi on varmaan aika looginen, mutta mä luulen, että siinä on nimenomaan just toi termihomma, niin, että ei ne niinku, jengi ei tiedä välttämättä, että pitääkö kutsua niinku lyhytkasvuseksi vai millään. Mutta jos puhutaan niinku, nyt niinku meidän koon puolesta, että miksi meitä kutsuttaisiin, niin olisi ehkä se lyhytkasvuinen. Kyllä. Olisi ehkä se oikea termi. Koska jos joku sanoo vaikka kääpiö, niin mulle se edustaa taruolentoa. Joo, kyllä. Mulla on ihan sama. Vaikka en enää aikuisena paljon mieltäni pahota enää, mutta se on ehkä sellainen, mikä menee vähän ihon alle vieläkin. Itse tykkään siitä lyhärisanasta, kun se on niin lyhyt ja ytimekäs. Niin, aivan. Mutta se ei varmaan oikeasti ihmisille tuttu. Et mä luulen, että se on ehkä enemmän niin kuin meidän keskuudessa lyhennetty, niin vaan niin kuin lyhärin muotoa.